Mut tosiaan pyydettiin tänne puhumaan vähän digihyvinvoinnista ja ehkä siihen liittyvistä ajankohtaisista ilmiöistä. Ja teeman mukaan niitä olisi tarkoitus vähän tarkastella myös näiden uusien lukutaitojen osaamisen kuvausten rinnalla. Ja erityisesti nyt tuossa vuosiluokkien 7-9 kohdalla. Ja mäpä nappasin tähän omaan esitykseeni otsikoksi tuolta tämän tilaisuuden otsikostakin tuon ensimmäisen alkuosan mielestäni. Se oli jotenkin inspiroiva ja jotenkin tosi osuva silloin, kun puhutaan digihyvinvoinnista. Jotenkin onnistui olemaan sen ytimessä. Ehkä ihan aluksi muutama sana, kuka olen ja mistä tulen. Eli tosiaan tällaisesta järjestöstä kuin Mediakasvatusseura. Nimeni on siis Jenni Honkanen, toimin siellä koulutussuunnittelijana. Ja tosiaan Mediakasvatusseura on tämmöinen mediakasvatuksen asiantuntijajärjestö ja nuorisoalan palvelujärjestö. Ja me kehitetään ja edistetään mediakasvatusta Suomessa. Ja meidän kohderyhmään kuuluu nämä lasten ja nuorten ja muiden mediataidoiltaan erityisen haavoittuvassa asemassa olevien ryhmien kanssa toimivat ammattilaiset, eli myöskin juuri te yläkoulun opettajat. Ja me tosiaan jaetaan tietoa, hyviä käytäntöjä, tuotetaan erilaisia materiaaleja, koulutetaan ja tehdään monenlaista erilaista yhteistyötä. Pyritään tuomaan erilaisia toimijoita yhteen. Työskennellään siis kasvattajien ja tutkijoiden ja muiden nuorten parissa toimivien järjestöjen kanssa esimerkiksi. Se lyhyesti mun taustastani ja mediakasvatusseurasta. Tänään aiheena on tosiaankin digihyvinvointi. Ja se on ollut keskeinen teema ja näkyvä teema myös mediakasvatusseuran toiminnassa tässä jo useamman vuoden ajan. Meillä on ollut useampia hankkeita ja projekteja ja materiaalin tuotantoja tähän teemaan liittyen. Ja tosiaan mä oon nyt itse työskentellä tällaisessa toisen asteen opettajille suunnatussa täydennyskoulutuksessa ja siinä näistä teemoista sitten ammatillisen puolen lukion opettaja erityisesti koulutetaan. No, mitäs tällä digihyvinvoinnilla nyt sitten ylipäätänsä tarkoitetaan? Sitä voidaan määritellä esimerkiksi tällä tavalla. Digitaalinen hyvinvointi on fyysistä, psyykkistä ja sosiaalista hyvinvointia arjessa, johon digitaaliset laitteet ja palvelut ovat tuoneet hyötyjen lisäksi uusia erityisiä haasteita. Yksinkertaisimmillaan voidaan siis digihyvinvoinnilla tarkoitetaan siis tämmöisiä, että miten eri hyvinvoinnin osa-alueet toteutuu nyt nimenomaan tämän niin kuin digitaalisen arjen näkökulmasta. Ja ehkä on syytä sanoa, että se, jos se sanana kuulostaa omituiselta, niin digihyvinvointi sinänsä poikkeaa mitenkään semmoisesta tavallisesta hyvinvoinnin, tavanomaisesta ikään kuin hyvinvoinnin käsitteestä, vaan kyse on nimenomaan siitä, että pyritään tarkastelemaan tätä hyvinvointia nimenomaan sen digitaalisen arjen näkökulmasta. Ja minkä takia tämä ylipäätänsä on tärkeää, niin kuitenkin digitaaliset mediat on muuttanut meidän arkea ja monella tapaa meidän ajankäyttöä ja kommunikointia ja vuorovaikutusta ja muutenkin monella tapaa meidän toimintatapoja ja luonut sit sitä kautta uusia tilanteita, haasteita, mutta toki myös mahdollisuuksia sille meidän hyvinvoinnille. Ja tällä digietuliitteellä nyt pyritään nimenomaan korostamaan sitä, että tarkastellaan sitä digitaalisten välineiden osuutta siinä hyvinvoinnissa. Yksinkertaisimmillaan me ollaan puhuttu mediakasvatusseurassa ihan tämmöisestä, että tavoitteena on niin kuin tasapainoinen media-arki digihyvinvoinnin tavoitteena. Ja kun se media-arki on tasapainossa, niin se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että yksilö ei ole ikään kuin sen median vietävissä, vaan jollain tapaa niin kuin hallitsee sitä omaa median käyttöä ja sen vaikutuksia. Ja tämä voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että se digitaalisten medioiden äärellä vietetty aika ei haasta vaikkapa tunne-elämän tasapainoa tai niitä tärkeitä ihmissuhteita, vaan pikemminkin on yksi sellainen väline siellä arjessa,
tukea näitä asioita ja tavoitella muutenkin niitä itselle tärkeitä asioita. Muutamia esimerkkejä. No, mitä tämä digihyvinvointi näkyisi tuolla uusien lukutaitojen osaamisen kuvauksista? Tein siitä muutaman noston tähän slaidille ja sieltä mediataidon alta. Oli tällainen kohta kuin toiminta mediaympäristössä vuosiluokilla 7-9 nimenomaan. Niin sen alta löytyy teemana hyvinvointi, ja siellä on sitten kuvattu tätä hyvää osaamista ja edistynyttä osaamista liittyen juurikin tähän hyvinvointiin. Ja sitä oli kuvattu esimerkiksi tällä lailla. Oppilas tiedostaa mediasisältöjen ja mediaympäristöissä toimimisen psykologisia, sosiaalisia ja arjenhallinnallisia vaikutuksia, kuten vaikutuksia identiteetin rakentumiseen, kehonkuvaan, mielen hyvinvointiin sekä sosiaalisiin suhteisiin, ajankäyttöön ja unen määrään. Ja siinähän tulikin jo tosi monipuolisesti ja monenlaisia hyvinvoinnin kannalta tärkeitä asioita. Ja mun mielestä myös hyvin kokonaisvaltaisesti, että noin niin kuin sekä psyykkisen, fyysisen ja sosiaalisen hyvinvointiin liittyviä asioita mainittu heti tässä. Tämä seuraava lainaus kuuluu näin. Oppilas tietää, että omaa median käyttöä on voitava hallita. Osaa tehdä hyvinvointia tukevia valintoja omassa median käytössään. No, tässä sitten ehkä korostuu vielä tämmöinen niin kuin tietoinen median käyttö ja semmoinen itsereflektointi ja ehkäpä se oman mediasuhteen merkitys myöskin siinä hyvinvoinnin näkökulmasta, jotka on tärkeitä. Nämä kaksi ensimmäistä oli tällaista hyvää osaamista kuvaavia tavoitteita, ja tämä viimeinen oli sitten tämmöisen edistyneen osaamisen kuvaus. Eli oppilas osaa pohtia median käyttöön liittyviä hyvinvointitekijöitä myös toisten hyvinvoinnin kannalta ja yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Eli vaikka puhutaan hyvinvoinnista, niin kysehän ei suinkaan ole kuitenkaan vain itsestä ja yksilöstä, vaan myöskin tämä sosiaalinen puoli ja tämmöinen yhteiskunnallinen näkökulma on tärkeitä siinä huomioida. Miten sitä omaa osallisuutta esimerkiksi siellä yhteiskunnassa voi jotenkin tuoda esiin ja hyödyntää ja käyttää. Ehkä halusin nostaa myös tästä yhteiskunnallisesta näkökulmasta tällaisen tärkeän pointin, että toki vaikka puhutaan osaamisista ja taidoista ja yksilöistä, että helposti silloin me puhutaan paljon niin kuin yksilön vastuusta sitä kautta, mutta totta kai yhteiskunnan ihan rakenteet ja tämmöinen, miten teknologia on ylipäätänsä rakennettu ja palvelut ja muut, niin vaikuttaa siihen meidän hyvinvointiin. Ja toki meidän tulee vaatia ikään kuin sitä, että näitäkin yhteiskunnan rakenteita ja teknologiaa kehitetään myöskin näiden hyvinvoinnin kannalta tärkeiden asioiden niin kuin ehdoilla. Mutta seuraavaksi mä ajattelin tehdä muutaman noston ikään kuin siitä, että mitä voisi olla erityisesti tärkeää huomioida silloin, kun puhutaan nuorten median käytöstä ja hyvinvoinnin yhteyksistä. Ja kun halutaan tukea näitä nuorten taitoja ja valmiuksia näissä asioissa. No, ensimmäinen tärkeä lähtökohta on jotenkin tämmöinen median käytön moninaisuus ja sen huomioiminen, miten niin kuin moninaisesta ilmiöstä me oikeastaan ylipäätänsä puhutaan, kun puhutaan median käytöstä. Eli mediaa käytetään hyvin monella tavalla, sitä hyödynnetään eri tarkoituksiin, eri tilanteissa ja eri syistä ja erilaisista lähtökohdista. Eikä suinkaan ole kyse jostain meidän elämän erillisestä osa-alueesta, vaan tämä kyllä läpileikkaa meidän elämän useita osa-alueita, mistä ehkä tämä niin kuin vuosi näissä poikkeusoloissa on myöskin ollut hyvä osoitus. Eli työtä ja sosiaalisia suhteita, opiskelua, koulua, itsensä toteuttamista, sitten ihan ylipäätänsä arjen hallintaa ja semmoista arkistakin asiointia. Ja toki näitä tapoja ja toimintatapoja hyödyntää ja käyttää mediaa tulevaan koko ajan lisää. Ja sen takiakin on ehkä hyvä muistaa, että aina kun puhutaan median käytöstä, niin on hyvä tarkentaa, että mistä ylipäätänsä ensinnäkin puhutaan, ennen kuin siitä oikein osataan sanoa yhtään mitään. No, toki tämmöinen ilmiömoninaisuus sitten
tai kun on, puhutaan hyvin moninaisesta ilmiöstä, niin siihen liittyy silloin myöskin hyötyjä ja haittoja ja haasteita ja mahdollisuuksia, kaikenlaista. Kun katsotaan tutkimusta, niin aika paljon siellä korostuu kuitenkin tuommoiset median negatiiviset vaikutukset enemmän. Niistä on selkeästi enemmän tehty tutkimusta. Ja no sitten jos katsotaan taas vaikka tämmöistä niin kuin mediaa ja uutisointia, niin toki tämmöinen huolipuhe sielläkin aika usein pääsee otsikoihin, että ne on usein sellaisia asioita, jotka herättää huomiota ja saa runsaasti huomiota osakseen. Esimerkiksi tämmöinen runsaan sosiaalisen median käyttö tai väkivaltaisuuden haittavaikutukset on ehkä sellaisia asioita, mitkä helposti sinne uutisiin pääsee. Mutta olisi toki haasteita ja ongelmia mediakäyttöön liittyy, ja ne on ehdottoman tärkeää myöskin tunnistaa. Mutta yhtä tärkeää on myöskin tunnistaa sit niitä median käytön hyötyjä ja myönteisiä vaikutuksia, jotta jotenkin pystyttäisiin huomioimaan no ne myönteiset vaikutukset ja osattaisiin toimia niin kuin nimenomaan niiden vahvistamiseksi ja hyödyntää sitä mediaa sit sen hyvinvoinnin tukena myöskin. Toisena pointtina nostin tähän tämmöisen, nuoret ovat median käyttäjänä hyvin heterogeeninen joukko. Eli tämmöinen, no ehkä mitä huolipuhe median käytöstä usein yksinkertaistaa, ja julkisessa keskustelussa se näkyy ehkä myös sellaisena, että no nuoret tai muutkin ikäryhmät, kuten vaikka vanhuksetkin, niin ehkä usein on helppo ympätä sellaiseksi yhdeksi median käyttäjien joukoksi, jolla olisi jotenkin kaikilla samanlaiset tarpeet ja taidot ja haasteet, mutta näinhän se ei suinkaan ole, vaan nuorissakin on tosi paljon erilaisia median käyttäjiä, joilla on erilaiset taustat ja taustataidot ja haasteet ja erilaiset tarpeet. Ja sen takia myöskin tämmöiset median käytön vaikutukset ja niiden voimakkuus vaihtelee paljon. Ja toki tämmöinen, tämä korona-aika ja poikkeusolot on sitten erityisesti korostanut näitä eroja myöskin, että haasteita ja ongelmia on sitten kasautunut ehkä tietyille nuorille enemmän. Ja koulu tietenkin siinä on sellaisena niin kuin tasapainottavana ja näitä eroja tasaavana toimijana tärkeässä roolissa. Ja toki nyt etäopetus on tehnyt siitäkin paljon haastavampaa. Mutta kuitenkin semmoinen niin kuin liika stereotypisointi ja ehkä semmoinen yksinkertaistaminen tai ihmisten ryhmittely typistää sitä ymmärrystä sen median käytön moninaisuudesta, mistä aikaisemmin mainittiin, että mihin sitä ylipäätänsä käytetään, kuka ja minkälaisiin tarkoituksiin. Olisi aina tärkeitä kysymyksiä huomioida. Ja tuohon viimeiseksi nostin vielä tuon nuorten kuulemisen ja heidän mediakulttuurin kunnioittamisen tärkeyden, että mielestäni silloin, kun puhutaan nuorista ja heidän hyvinvoinnista tukemisesta, niin vaikka nyt media-arjessa, niin heidän ääntä ja näkemystä siitä ei kyllä kannata sivuttaa tai voisi sivuuttaa, kun hyvinvoinnista puhutaan, niin puhutaan kuitenkin tuossa semmoisesta subjektiivisesta kokemuksesta ja se yksilön oma näkemys siitä on myös tärkeää. Ja toki kuulluksi tuleminen tärkeää ihan vaan niin kuin hyvinvoinnin näkökulmasta muutenkin. Että semmoinen avoin ja jotenkin suhtautuminen ja kunnioittava, arvostava suhtautuminen siihen nuorten kokemukseen ja heidän mediakulttuuriin, niin näen sen niin tärkeänä lähtökohtana kyllä. No, jälleen ehkä semmoinen yksinkertaistaminen ilmenee myöskin tämmöisenä niin kuin syy- ja seuraussuhteiden hämärtymisenä, tai se voi johtaa siihen. Ja tämmöistä, kun puhutaan median käytön ja hyvinvoinnin yhteyksistä, niin tämmöinen syy-seuraussuhteiden tarkastelu ja ymmärtäminen onkin hyvin tärkeää. Mä ehkä avaan tätä muutaman esimerkin kautta. Varsin yleisesti on ehkä esitetty ajatus esimerkiksi siitä, miten vaikka nuorten digitaalisten median käyttö aiheuttaa erilaisia psyykkisiä pahoinvoinnin oireita. Mutta tätä on
tarkasteltu sitten tarkemmin ja on huomattu, että esimerkiksi digitaalisen median runsas käyttö on pikemminkin ollut muiden ongelmien syy kuin seuraus. Eli me saadaankin olla aika tarkkaa siinä, kun puhutaan, että mikä ylipäätänsä vaikuttaa mihin. No myöskin masennuksen ja kouluupumuksen oireet on nähty, että ne ennustaa lisääntyvää liiallista internetin käyttöä. Ja vastaavasti liiallinen internetin käyttö on toisaalta myös ennustavan niitä lisääntyviä masennuksen ja kouluupumuksen oireita. Eli ikään kuin tämmöistä niin kuin kehävaikutusta tai että ne syy- ja seuraussuhteet on sitten tutkimuksessa löydetty oikeastaan molempiin suuntiin. No, kun ylipäätänsä halutaan tutkia jotain vaikutuksia, esimerkiksi mediakäytön vaikutuksia, niin, tai näitä syy-seuraussuhteita, niin onhan se, kun mietitään, niin ihan äärettömän vaikeaa ja lähtökohtaisesti. Ja sen takia halusinkin nostaa tämän yhdeksi pointiksi, että kun puhutaan jonkun vaikutuksesta jonnekin, niin ollaan tarkkoja sen kanssa, että miten näitä syy-seuraussuhteita sitten nähdään. Yksi esimerkki vielä liittyen liikkumiseen ja terveystottumuksiin, nimittäin median käyttö, tai tämäkin on ehkä ollut yksi asia, mistä ollaan oltu sitten huolissaan toisinaan, että millainen vaikutus näillä on toisiinsa median käytöllä ja sitten tämmöisellä nuorten liikkumisella ja terveystottumuksilla. Ja on ehkä ajateltu, että se median käyttö on vähentänyt esimerkiksi nuolta liikkumista, ja että se aika on ikään kuin siitä pois. Mutta kun tätäkin on tutkimuksessa tarkasteltu, niin asia ei ole ihan näin yksinkertainen kuitenkaan. Eli tutkimuksessa on kyllä löydetty tämä yhteys ylipainon ja keskimääräistä huonompien ruokailutottumusten välillä. Esimerkiksi, että tämä on niin kuin kohtalaisen luotettavasti tutkimuksessa kyllä osoitettu. Mutta siltikään ei voida ikään kuin sanoa, että se ruutuaika olisi sen liikkumattomuuden tai niiden epäterveellisten elämäntapojen syy, vaan pikemminkin osa niitä. Ja tämän on osoittanut esimerkiksi se, että nuorille suunnatut tämmöiset ruutuajan vähentämiseen tähtäävät toimet eivät ole sitten yksinään lisännyt sitä liikkumista. Ja vaan on pääteltykin juuri, että nämä liikkumattomuuden tai tämmöisen epäterveellisen käyttäytymisen syyt on moninaisempia. Mutta tietenkin niillä voi olla yhteisiä selittäjiä myöskin ruutujen kanssa. Ja mun mielestä tämä esimerkki on hyvä siinä mielessä, että miten, tai kuvaa sitä, miten median käyttöä onkin tarkasteltava niin kuin kokonaisvaltaisesti osana niin kuin arkea ja hyvinvointia. Eli mieluummin osana sitä koko arkea ja semmoista, niitä arjen toimintatapoja ja hyvinvointia, kuin jotenkin ottaa sieltä semmoiseksi erilliseksi tarkastelun kohteeksi. No sitten hetki ehkä vielä muutama sana taidoista ja valmiuksista, niiden vahvistamisesta. Eli kun me lähestytään digihyvinvointia tämmöisestä kasvatuksellisesta näkökulmasta, niin silloinhan me puhutaan nimenomaan juuri näistä taitojen ja valmiuksien tukemisesta. Mä taidan hypätä heti tänne toiseen kuvaan. Tähän on koottu nyt joitakin semmoisia tärkeitä asioita, mitä olisi tärkeää huomioida, kun tarkastellaan hyvinvointia media-arjen näkökulmasta. Eli siellä on fyysisen, psyykkisen ja sosiaalisen hyvinvointiin liittyviä asioita. Tuolta keskeltä haluan ehkä nostaa tuon kriittisen medialukutaidon, mikä on myös tärkeää hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja tästä ehkä vielä semmoisen pointin, että kriittisyys tärkeä suhteessa niihin mediasisältöihin, mutta lisäksi myöskin tärkeä suhteessa itseensä median käyttäjänä. Eli semmoinen oman taustan ja lähtökohtien ja intressien ja asenteiden esimerkiksi tiedostaminen ja huomioiminen siihen median käyttöön liittyen niin on tärkeää. Ja oli ilo huomata, että näitä teemoja oli siellä osaamisen kuvauksissa myöskin hienosti näkyvät. Eli siitä päätään ehkä tämmöiseen niin kuin itsereflektion ja itsetuntemuksen merkitykseen. Kun puhutaan media- ja hyvinvoinnin yhteyksistä, niin ne on hyvin tärkeitä ja tämmöisen oman mediasuhteen
niin kuin tietoinen tarkastelu liittyy myöskin sitten näihin. Eli esimerkiksi mitä tunteita vaikka erilaiset mediat herättää, miten se vaikuttaa itseensä. Ja ehkä erityisesti, että minkälaista toimintaa se saa sitten itsessä aikaan. Ja ehkä viimeisenä haluaisinkin sanoa, että sen sijaan, että yritettäisiin jotenkin opettaa sellaista oikeanlaista median käyttöä tai antaa välineitä nimenomaan siihen tai jotain oikeita toimintatapoja, niin näkisin hyvin tärkeänä myös semmoisen välineiden ja valmiuksien tarjoamisen siihen oman toiminnan ja oman tietoisen median käytön tarkastelemiseen ja niiden omien oivallusten tekemiseen. Koska jos nyt hyvinvoinnista puhutaan, niin kuitenkin kyse on hyvin subjektiivisesta kokemuksesta ja ne asiat voivat olla hyvin erilaisia eri ihmisillä, ne kokemukset. Mutta jos sitten opiskelija ymmärtää itseään, niitä omia median käytön tottumuksia ja median käytön seurauksia siihen omaan hyvinvointiin myöskin, niin silloin on kyllä vahvat valmiudet jo siihen on tasapainoiseen mediaarkeen. Täällä lopussa on muutamia materiaalivinkkejä digihyvinvoinnin vahvistamiseen. Ehkäpä saatte näitä muutakin kautta vielä, jos nyt vilkaistaan niitä nopeasti. Ja sitten jos aihe kiinnostaa, niin muutama tuommoinen lukuvinkki lähde myöskin, mitä tässä mun esityksessä oli käyttänyt. Mutta mun puolesta kiitos paljon.